Kirjoittaminen on aina enemmän kuin kieltä. Kuuntelin eilen runousillassa 3 eri kieltä, suomea, ruotsia, islantia. Mietin sitä, että miten runo voi kokea, vaikka ei kaikkea ymmärtä. Sitä kokee sen rytmin, sitä kokee sanat sen mukaan, miltä ne tuntuu toisiaan vasten. Joskus kirjoittajaoppilaiden kanssa kirjoitettu tekstiä, joka on siansaksaa, haettu vaan semmoisia sanoja, että miltä ne maistuisi keskenään. Haettu vaan niiden yhteyksiä, vaikka ne ei tarkoittaisi mitään. Runo monelle ei heti tarkoita mitään, kun se lukee. Ja siksi voi olla, että siihen kohtaan joku pysähtyy, jättää kesken ja ajattelee, että lukee mieluummin jotain muuta. Mua kiinnostaa kuitenkin se, että runo antaa jotain meille myöhemmin. Että jos just sillä hetkellä ne sanat ei tarkoita mitään, voi olla, että ne järjestyy meistä joskus. Se on vähän sama kirjoittajalla, kun etsii tekstiä ja tuntuu, että se mitä kirjoittaa, niin ei oikein vielä sano mitään. On niin kuin sellaisessa haeskeluvaiheessa sen suhteen, että mistä tässä runossa on kysymys. Ja siinä sitten voi käydä niin, että myöhemmin tajuu. Joskus tajuu ja oivaltaa jotain omista runoistaan vasta pitkään kuluttua. Mutta lukija on tietysti jo tajunnut ajat sitten. Joskus runossa on jotain rivien välissä niin paljon selittämätöntä, että siihen palaa aina uudelleen ja uudelleen. Sitä haluaa ikään kuin ratkoa. Haluaa ratkoa ilman, että haluaa, että se ratkee. Sitä samaa on varmaan siinä, kun kuuntelee toisella kielellä tekstiä. Että se on ihana mysteeri. Jonkin verran sitä tajuaa, jos sitä kieltä yhtään osaa. Valkoinen vinttikoira, Henrika Ringblom. Katselen keskiyöllä sopeutumattomia. Marilynia, joka kuoli vähemmän kuin vuosi sen jälkeen, kun elokuva oli tehty. Katselen ruumista, jota paljastetaan kohta kuollutta lihaa. Miehiä, jotka murhaavat tavan vuoksi ja ajattelemattomuuttaan murhaavat hevosia ja häntä. Sitten Marilyn ui. Keskellä yötä, keskellä merta ympärillään sorsia, jotka ajavat toisiaan takaa ja sukeltelevat, kuten ne eiliset sula-aukossa rannassa, jään alla, lymyilevän eläimen hengitysreijässä, jää lähes kokonaan veden peitossa. Pelkkää tyyntä harmaata vettä, veden kalvossa, lokin valkoinen ruumis, Marilyn polskii, tällä hetkellä, meressä, Välimeren sinisessä. Sitä ei voi pyyhkiä pois. Mahtava lopetus. Sitä, mikä tapahtuu, ei voi pyyhkiä pois. Kieli on enemmän kuin vain merkityksensä, jonka voi vaihtaa. Kieli on myös se, miten se sanotaan. Ja ne aistit, miltä meistä tuntuu joku, kun se sanoo jotain, niin sitä ei voi pyyhkiä pois.